No niin, terve taas kaikille. Nyt tänne on tullut 10 astetta lämmintä. Ja tää on ihan mukavan lämmintä. Siinä on järvi. Mikä tuolla pohjassa? No, ei mitään ihmeellistä. Ja taas mun toka video niitä. Tulee kyllä jossain vaiheessa nyt video, kun niitä ei kerran tehdä, kun on ollut muutakin tekemistä, niin ei nyt kerran tehdä niitä videoita. Niin. Ja laittakaa sinne... Laittakaa sinne alas niitä kommentteja. Ja sitten tykätkää tästä videosta ja laittakaa kommentteja. Se olisi moro moro.